Hieman myöhemmin nimittäin Pelicans pistää kiekon. Taitaa pistää ensimmäisen kerran Ilves maaliin. Katsotaan, se menee ihan siihen maaliviivan tuntumaan, mutta käykö viivan toisella puolella vai ei? Erittäin lähellä on ja siinä kyllä Tom Laaksonen levitti kätensä pienoisen harkinnan jälkeen. Joten näyttää siltä, että siitä ei kuitenkaan avausmaalia synny. Erittäin lähellä käy Pelicans ja Laaksonen käy ilmoittamassa tilanteen sinne toimitsijoille. Ja peli oli vihelletty poikki. Tällä tavalla kun me pelataan, niin varmasti voittoja tulee hyvään tahtiin. Että niin kuin sanoit, Kalpa-peli oli meiltä erinomainen peli. Siinä tuomarit ei viittinyt mennä katsoa potkumaalia. Tänään tehtiin maali 1,5 minuutin kohdalla, joka myös tuomaritarkkailijan mukaan oli liian, ei siinä edes vihelletty, kun se näkyy videolta, kun kiekko menee maaliin, niin tuomarilla on 10 sentin päässä pilli, eli hän tuli mulle sanoa, että hän vihelsi vahingossa liian aikaisin. Ei viheltänyt ollenkaan, niin kun kiekko oli maalista, vielä valehteli kaiken lisäksi. Sekuntia Ilveksellä armon aikaa. Onko Jyppäpä katkaisemassa 5 ottelun tappioputkeaan? Siltä näyttää. Peltola roiskaisee, kiekko käy katsomo verkossa, mutta peliä ei vihelletä poikki. Nyt on outo tilanne. Peli saa jatkua. Matias Sointu, tästä jos tulee maali, niin se on dramaattinen maali. Hyvänen aika. Nyt tulee karkea tuomarivirhe. Ilves tuulettaa 5 sekuntia ennen pelin loppua. Kiekko käy aivan selkeästi katsomoverkoissa. Nyt on kyllä raju paikkaa. 5 sekuntia ennen loppua. Tuomaristo kokoontuu. Katsotaanpa nyt mikä on ratkaisu. 3663 ihmistä plus Jypin kenttäpelaajat näkivät kiekko käy katsomoverkoissa, mutta 4 tuomaria ei. Tässä tämä Ilves-maali. Matias Sointu pelaa kiekon Niko Peltolalle, joka vispaa kiekon sisään. Ja kyllä siltä näyttää, että tämä maali hyväksytään. Jyp lopetti jo siinä pelaamisen ja melkein kaikki Jyp-pelaajat kentällä jäivät odottelemaan pillin vihellystä ja aloitusta keskialueelle. Katsotaanpa nyt. Kyllä maali hyväksytään. 2-2 Niko Peltola. Ja jos saisin tiedon ohjaamosta, näkyykö meillä missään hidastuksissa tuota kohtaa, kun kiekko käy katsomoverkossa. Ja se tulee tästä näin. Peltola vispaa päätyyn. Ja siellä kiekko käy. Tässä huomaatte, pelaajatkin lopettavat jo pelaamisen. Nyt tuli kiekko esiin. Se ponnahti sieltä katsomoverkosta takaisin kentälle. Maali. erän jälkeen? Ihan hyvä, ei siinä mitään. Aleksi Rantala yrittää ratkoa peliä. Tuli sanoa tuossa sen jälkeen, kun mä olin maassa ja meillä alettu repii päästä, että se antaa mulle 10. Jos
vastaava tilanne. Ja maalivahti Niklas Bäckström sai 10 minuutin käytösrangaistuksen, mitä kärppäkäski ja Kari Jalonen ei sulattanut. Kyllä me aika vaarallisilla vesillä ollaan. Että jos tuomari ilmoittaa meidän maalivahdille, että jos sua vedetään tänään, niin hän katsoo katsomoon. Kun maalivahdella yleensäkin pitäisi olla koskemattomuus olemassa. Siitä tuli Bäckströmin 10. Nämä terveiset kannattaa viedä kyllä Järvelälle. Täytyy saada seuraavissa peleissä sitten ne laukaukset sisään. No joo, mä ensin yhdyn tuohon Aran puheenvuoroon näistä ottelun tuomareista. Mä en tarkoita sitä, että se olisi ollut puolueellista tai jompikumpi olisi hyötynyt, en missään nimessä. Varmasti ihan tasaisesti se tapahtui, mutta on tämä Herran Jumala ihmeellistä. Että Suomessa pelataan tällä hetkellä 4 jääkiekko-ottelua ja tommoset saatana tuomarit löydetään tähänkin otteluun. Ihan tämä on ihan käsittämätöntä. 4 peliä on käynnissä Suomen maassa. Ja tänne raahataan vittu kaikennäköisiä rantaloita, joka ei ole eläessään viheltänyt yhtään hyvää peliä. Ei eläessään. Niin se saa siitä palkinnoksi saatana tulla playoffeihin tuomariksi. Mutta itse peliin, jos mennään. Mutta niin kuin mä korostan sitä, että ei kumpikaan sitä hyötynyt, en mä sitä sano, enkä mä sitä valita. Mua vaan vituttaa, kun 50 ihmisen keskittyminen pelin aikana joutuu olemaan siinä, mitä tuomarit tekee. Meidän pitäisi keskittyä pelaamaan ja katsoa sitä kautta. Eikä tommoseen höpö, juupa, duupa, daapa, saatana.